No niin. Tuolla se Parosalaakso on. Nähtiin enemmän viiniä enemmän kuin koskaan aiemmin. Mielenkiintoisen näköinen tie meillä on, mistä me ollaan menossa tuohon suuntaan. Tässä on paikallinen tekojärvi. 62 hehtaaria vettä. Ollut tässä vuodesta 1902 lähtien. Tämä pato tässä on yksi maailman ensimmäisiä betonista rakennettuja patoja. Tätä kutsutaan tätä patoa ruskausseinäksi. Tässä on sellaiset akustiset ominaisuudet, että toiseen päähän meneminen Harja tuolla nyt just kävelee, niin sieltä kuuluu hyvin hiljainenkin ääni tänne toiselle puolelle. Mä jään tänne toiseen päähän, niin voidaan todistaa tämä teoria puolin tai toisin. Tää mennä vaan tuohon alapuolelle, missä se kuiskaus pitäisi kuulua. Tuohon on rakennettu tommonen pieni syvennys tänne padon sisäpuolelle, jossa pitäisi pystyä kommunikoimaan kuiskaamalla tuonne toiselle puolelle. Nyt vähän tuuleen tiiä. Miten tuuli vaikuttaa näitä asioita. Mennään se kokeilemaan. Arja! Arja sanoi, että kuuluu hyvin. Missä asti se on? Mitä? Portaiden alla, missä kävin, vai missä? Olen just tässä portaiden alla ja kuuluu ihan hyvin, mitä nää puhuu. Niin kuuluu tänne, kun olisi vieressä. Jännä vaan se kuuluu se ääni tuosta paton seinästä, eikä sieltä päinkään, missä sinä olet. Kesä jää. Very easily. Tuosta se ääni kuuluu. Kyllä. Teoria todistettiin oikeaksi. Jännittävää siellä. Tästä tuonne, olisiko 60 metriä ehkä, niin pikkutyttö siellä vilkuttelee ja vähän enempi tuonne matkaa, olisiko 80 metriä. Hyvin kuuluu se ääni. Niin tämä seinän vei se ääni.